Annika. Otetaan aplodien kerran hänet paikalle. Moikka Annika, mikä fiilis? Sama kuulustelu joka vuosi. Joo, sellainen on fiilis. Turvallinen, tuttu kysymys. Joo. Hei Annika, mun täytyy nyt kertoa muillekin sen verran, että mä oon tosi ihailevasti kattonut tuota sun määrätietoista asennetta nyt tässä viime vuoden aikana, kun Mimmillä on kauhea palo tehdä biisejä, mutta se ei ole ainoastaan jäänyt siihen, että tuumalta sitä, miten niitä tehdään. Mitä sä oot hommannut tässä viimeisen syksyn aikana varsinkin? Tehnyt lisää biisejä, niitä on yhteensä 12 kappaletta ja sitten mä oon käynyt vielä studiollakin tekemässä, eli nauhoitettu on 4 kappaletta ja tässä kovalla työllä pitäisi se CD saada valmiiksi. Joo, ja se tyyppi on oikeasti niinku, ei jättänyt pelkästään siihen puheisiin, että olisi siisti kirjoittaa biisiä tai miten niinku kysellä, että miten niitä tehdään, vaan määrätietoisesti painanut duunia ja hakenut serkkunsa soittamaan ja kosiskellut tuolta bändikoululta opettajia ja kaikkea. Ja niistä rupeaa vaan sitten tulemaan niitä kappaleita. Onko sulla aikaisemmin kokemusta tuommoista biisin kirjoittamisesta? On. Sä oot harrastanut sitä aikaisemmin? Joo, mutta mä oon tämmönen piilotettu tekijä. Bändikoulussa vasta tullut julki tääkin homma. Just näin, et parhaimmillaan sitten kun kemiat napsahtaa yhteen, löytyy ympärille sopivia ihmisiä ja pystytään tukemaan tällaisessa, niin sitten se jälleen se kuuluisa ketsuppipullo aukeaa ja niitä biisejäkin rupeaa sieltä syntymään. Ja mitä tärkeintä, että pystytään panostamaan niin paljon, että ne saadaan narulle ja esimerkiksi täällä sitten meidän kaikkien korviin kuultaviin. Ja nyt meillä on superbändi taustalla, Featurin Henkka, ja kuullaan biisi nimeltä Laitan silmäni kiinni. Olkaapas hyvä. Istun yksin kivellä ja mietin, miksi välillä on niin vaikea hengittää. Toivoisin vielä löytäväni jonkun, jonka kanssa voisin yhdessä istahtaa. Laitan silmäni kiinni ja minä toivon jonkun tulevan lähelleni palaten mua. Pidän silmäni kiinni ja minä odotan jonkun tulevan ja sanoen tarvitsen sua. Tarvitsen sua. Yksinäisyys joskus mielen valtaa, eikä tiedä mitä elämältä haluakaan. Läheisille kaiken lämmön antaa, muistot kauneimmat nuo loppuun asti kantaa. Laitan silmäni kiinni ja minä toivon joku tulevan lähelleni palaten mua. Pidän silmäni kiinni ja minä odotan joku tulevan ja sanoin tarvitsen sua. Tarvitsen sua. Tunteet tarvitsee onnea, jos onni saa, niin kynnys häviää. Laitan silmäni kiinni ja minä toivon joku tulevan lähelleni halaten mua. Pidän silmäni kiinni ja minä
Kiitos. Upeeta. No niin, nyt alkaa ollakin viimeisen esiintyjän aika tältä erää.